immeistä. Se on jo torstai uomo. Vieläkin näin näitä videoita jaksan tuota ängätä tänne. No ängätään nyt. Näkyyhän noita joku kahtovan. Mennään tuota. Pois, eikö tuo mikään merisota vaan. Toyotat käänti. Lähehän nyt käänti. Pakkasta ei oo perkele ku 17 astetta. Tuntuu ihan kesältä. Joo, päivän kuviot samat töihin ja töistä kotiin. Semmosta se on tämä kiertokulku elämässä. Katsotaan tuossa töiden jälkeen sitten, että mitä torstaisin kuuluu. Epätoivoa tähän, perkele. Jaha, se vaan olisi työpäivä paketissa. Kotiin ollaan menossa jo hirmu vaan. Rupes sitä luntakin satelemaan sitten. Lunta tupruttelemaan, sieltä katse etelästä päin tullut rintama. On tuo laantuna varmaan tullessa aika paljon. Ei sit aina tänne luvata, kun tuota joittain senttiä. Vai jo 10 senttiä varmaan. Osaa sitä olla, kun tuulen kanssa tuiskuttaa, niin jossain vähän enemmältikin. Joo, tännepä ei oo mitään jalisreeniä, eikä ei tarvii tuota kaupunkia takaisinpäin kammeta ennen ollenkaan. Joo, minä tässä ajelen kotiin. Tai jotta ruokkoa tuota keksiä sille jälkikasvulle tuo asia. No jaa. Jos illalla saadaan lämmättä, sitten pitää kahtoa. Lämmittäisikö huomenna? Taitaisi huomenna enemmän olla väkkeä kotosalla. Ja siis kaikki ihmiset saan. Tässä mutkassahan minä katolleen kerran merisukajun. Olen täällä joskus mainita, mutta uusille kahtelijoillekin tiivistä. Varmaan ekaa kertoja, kun mersulla ajoin nyt. Mersuman katolle. Varmaan ekaa syksy, kun kortti oli siinä 18-vuotiaana. Musta jää vähän yllätti. Yllätti ja mersu katolle. Semmosta se joskus on. Mersut on katolla ja semmosta. Näin näitä mutkia pitää tiessä. No mitenkä ne on? Humalassako ne etis aikaa on? Kärripolokuja tehnyt, kun ne mutkille tehty. Kiharata tien. Tärryttää Toyota parkko. Vaikka parrata ajettaviahan nämä. Ossille terveisiä. Toyota on paras. Jaha. Kotona tässä ollaan jo. Ilta on jo. No ettu nyt pitkällä on, mutta ilta on kuitenkin. Ei ole lunta vielä satana sen verran, että tarvitsisi lumitöihin ruota, mutta tulin vähän tässä tallissa käymään, niin nyt laahtuu nuo kelit, niin tota, pistetäänhän nuo kivimyllyt pyörimään, nuo rumpuhiomakoneet, niin
Suotas nuo rummulliset ees valammis jollonni. Ruuat on tuossa tehty. Laeska iskä oli, niin teki tuota ranskan pottuja ja kalapuikkoja. Kyllä kai niilläkin immenen pärjiä ees päivän. Ei jaksa aina ruveta pottuja kuorimaan tai tuota kastikkeita keettelemään. Joo, pannaanpas tuota myllyt pyörimään ja pyllyt pyörimään ja kaikki pannaan hyörimään. Joo, tervetuloa tänne Kötkylän kiveen toimipisteessä. Katsotaanpas minkälaista on meillä. Lortonella on viimeis kolmosta ajettu ja Kiinan laitteella on kakkonen. Vajeetty loppu. Joo. Ajattelin, jos panis tuota, mulla on sitä 1200 P-carbidia, niin pistäisinkö minä siitä? Eli tuonne. Kumpaanko sitä nyt pääs panna? Lorton. Luokkaan tämä vähän niinku esikiilotus aina. Tämäkäs on Lorton. Tämä on Lorton. Yksi. Kaksi. Kolme. Mänkö se nyt oikein? Mä en. Ja Kiinan vekottimeni. Tässä käytin nyt tällä kertaa hioma tai tääteaineena, niin ihan tommosia pikkusia kiviä. No mä olin jotain koristekiviä joskus ostettu, niin semmosia. Tuolla on perinteisiä muovikuulia. Eli tähän pannaan kakkosta ollut, niin pannaanko me nyt sitten kolmosta. Niin, kai me laitan. Mä nyt jonkun viikkoa ollut tuota tehaa seesokissa, kylmä ollut kuin persissä joulun. Noin. Niin kuin luukut kiinni. Ja pannaan vehkeet käänti. Hihnoja eilen tuli ja siitähän tuon mieleen vähän tuli, että pitäisikö nämä laittaa tuota hyrskyttelemään. Yhdellä käällä on niin vitsimäinen tehdä näitä. Mä näenhän nyt lutteroa sinä sen. Noin. Pieni sekoittelu. Onko tämä edes kiinni? On. Mitäs meidän koneet sanoo? Nuo pannaan kohta kiinni. Tiellähän mulla tämä... Mitenkäs mulla on pieläkö mulla tilillä? Mä kun painasin tuon kengelläkö minä. Lortsukka laitetaan tuonne. Missä välissä se nyt on? Jähmeesti vähän pyörii. Siitä se lähtee. Pyöriikö tämä? Tää on tuo. Laittaa niin kylmiä nämä koneet ovat. Täältä näille vähän tuota lämpöä. Hihnat täällä jäähtyy kylmässä, niin se ei oikein halua. Tuolle pitäis panna vähän tuota pönkkeä tuonne, kun vähän suotavaa kallelle. No ja
Annapas tuotakin tuohdasta. Pannaanhan tuo pönttö kiinni, niin sillä vähän rupeaa lämpö nousee. Siellähän minun lämmön mittas on. No niin, sielläpä ne kivet myklyyä tuossa siis. Eipä siinä, tämmönen torstaa video tähän. Ei tuossa oikein asiata, mutta ies nyt jotta. Minäpäs lähden tämän laittelemaan pakettiin. Siellä on tuossa tilloja tullut joittain lisää. Kiitoksia kaikille tilloille, että olette katsellut näitä minun höpötyksiä. Jatketaan samaa mallia. Huomennahan se on jo perjantai. Muistasinkohan minä loppuviikon vielä tehdä näitä videoita. Viikonloppuna sitten jotain muuta keksittää, mutta vähän nyt viikolla tämmöistä töiden jälkeen jotain, kunhan sutaassa on tähän. Kun mä niin luppoamaan, että kerran niin joka päivä tälle viikkoon videota tehdään, niin tehdään nyt. Eipä siinä, minäpäs lähden mitähän minä lähtisin tekemään. Astian pesukoneetta varmaan tyhjentämään ja täättämään. Pyykkiä varmaan pitäis pestä. Niitä koit hommia. Uunia ei oo tänään lämmitetty, eikä lämmitetäkään. Lämpö on nyt ja pumppu kyllä lämmittää nyt. Pakkanen on muuten laahtunut. 10 astetta olisiko? 11, 12. Lumsaihan sillä on siitä eestä sitten. Mulkastanpas pihalle, sattaako sillä vielä lunta. Kyllähän teillä jotta on tullut. Vai paljon vielä. Mersuki on nyt jonkun päivän pihalla ollut, niin on siihen vaan tuiskutellut. Noin paljon lunta. Tuo se on se seuraava projekti sitten. Pitää sitä. Mikä se on? Laturi arto purkamaan sitä poikkea ja kahtomaan. Minkä mallinen se on ja mistä siihen osia ja mitä osia. Linssissä jotain karvoja. Ja. Semmosta pattoa se. Toyota loukkaan tuolla oven suussa nyt. Portin suus. Kyllä se lähtee ehkä aamulla ilman lämpöjä jo kähti. Eipä siinä. Hyvää torstaita ja jatketaan tästä. Nyt editoin. Aiku hei.